Morjes, Burmele, Tiipe peruttaa tuolla. Tuosta Mahokin venettä, missä on Volvon P20 kone. Ulkoon vaan tulee niin saattomasti tuolla. Hyvin tulee, piti sanoa. Kai se Mahokin on. Onko tää kasattu jollain puutapeilla? Kai se on perkele. Victoria. Perkele, ketkä voidaan päästä kattomaan. Kimmo tuolla armottomasti relläköissä tässä perävaunun laissa. Mitäs tuota noin? Millä sä nostit sen moottorin sinne itse? Käsille. No niin, tietysti otin olkapäälle ja kiipesit rappu siitä. Ei tää on tää sisäämme tuolla talilla. Aa, joo. No, että se on siinä kun tää laite. Ei kun sehän on se hyvä. Joo, mutta kun jahu. Se on hyvä. Mä ihmettelin, kato kun tässä on tällaisia puutappeja. Onko tää kasattu tällaisilla puutapeilla? Se on peitetty varmaan ruumin kannassa. Aha. Ainakin uusi. Edä se näyttää, mitä se on tehty. Niin ei se muuten perhana pysyisi jännityksessä. Hissimän näköinen. Totta kai, eikö mä kun näitä ajattelin tehdä. Ihan nauman tai ruumin kannalta. Niin on, ne on peitetty puulla. Joo, ruumin. Koko hieno. Oh, tollasessa sitä riittää taivuttamista. Ei tääkään nyt oo ku... On se 10 millistä täällä. Joo, ei tässä nyt muuta tänään. Jokos mä vein sen äänenvaimentajan tonne. Tätä siitä kyllä jäi sitten, kun mulla on mankin käyrä. Ja sit ois se helvetinmoinen meteli pönttö, täysin suora. Iso kuin helvetin perkeleen. Ihan läpireikä. Mikä pitää ihan hirveet äänet. Missä pakoputki on laitettu? Toi, se äänäri nyt jäi sitten. Tää oli siinä masaissani. Siis sais tietysti sen mankin putken liitetty. Laittais vähän lisää jatkoa, että tuis vähän taaksepäin. Täytyy joku päivä tehdä. No niin, se on morjens.